No niin, tänään olisi taas tarkoitus vähän savustaa ja nyt pitäisi tehdä toi naudanpotka, eli Storin vasara. Ei ole ennen tehtykään ja en tiedä yhtään mitä sen kanssa tulee, mutta katsotaan. Tuossa lihan ympärillä on tommonen paksu kalvo ja nyt kun savustetaan, niin otettiin se kalvo pois, että mausteet ja se savu pääsee imeytyä siihen itse lihaan eikä jää siihen kalvoon sitten. Ja sitten koitetaan sytyttää meidän grilli. Aha, sitten putsataan lämmönjakoleve. Noin, lähti irtoposket pois. No niin, laitetaan toi lämmönsäätölevy tonne. Niin. Tää taas lämmön tasauslevy, mikähän ton nimi oikeasti on. Se sinne ja ritillä paikallensa. Niin, nyt kun leikattiin se kalvo pois, niin nämä lihat vähän löysty tai ei ne vielä irronnut toisistaan, mutta pannaan sen nyt parilla narulla kiinni tosta, että sitten kun se kypsyy, niin ne pysyy kasassa. tommoseen folioon, että saadaan kaikki noin hyvät liemet mehut talteen sieltä.
laitetaan vielä folio tuohon luun päähän, että jos siellä on sitä luuydinnestettä ja muuta, niin saadaan ne mehut karkuun tai talteen eikä se sitten palattua niin herkästi. Noin. Sitten luukku auki. Katsotaan miten meidän tässä käypi. Nyt hetkeksi tekee näin. Ja pieleen meni. Liian pieni savustin, ei se mahtunut sinne pystyyn. Täytyy kokeilla sitten näin. Ja noin se mahtuu. Sitten luukut savustussäädöille. Olisiko varmaan tolleen. Sitten odotellaan. No niin, nyt on ollut 3,5 tuntia savustimessa, niin laitellaan nyt sitten folioammassa ja folioon kääritään, pannaan takaisin tonne sitten vielä siksi aikaa, että lämmöt nousee tänne. Foliosta vähän tiukemmin. Odotellaan. Nyt se liha oli 95 asteesta, niin nyt otetaan se pois ja laitetaan se uuniin vielä vetäytymään about ehkä tunniksi tommoseen 50 asteeseen. Katsellaan sitten. No niin, katsotaan mitä täältä paljastuu.
Jes, eli 8 tuntia oli savustimessa yhteensä ja todella hyvä oli aavistuksen kuivaksi paikoittain, kun sieltä vallui foliosta ne nesteet vähän pihalle ja yhden kerran karkas kamadon lämmöt, mutta törkeä hyvän makusta ja ehdottomasti jatkoa ja uusi yritys jossain kohtaa.